kiertoon on työllisyyden, osallisuuden ja kiertotalouden kehittämishanke. Hanke on 2-vuotinen ja rahoituksen takana on ESR, eli Euroopan sosiaalirahasto. Sekä lisäksi rahoitukseen osallistuvat hankkeen päätoteuttajat ja osatoteuttajat. Hankkeen päätoteuttajana on Helsingin Diakonissalaitoksen säätiö ja osatoteuttajina Oulun kaupunki, Diakonian ammattikorkeakoulu Oy, Oulun Diakonissalaitoksen säätiö ja Oulun Evolut-seurakuntayhtymä. Hankkeella on 2 keskeistä tavoitetta. Me autamme oululaisia nuoria ja pidempään töitä hakeneita työllistymään tai opiskelemaan hakeutumisessa. Toiminnan ytimessä on Hävikkiruuan logistiikkakeskus, jonka tavoitteena on jäädä pysyväksi malliksi Ouluun rahoituskauden päättyessä. Työllisyyden edistäminen tapahtuu konkreettisesti käytännön työn kautta. Henkilöt lisäävät omaa ammatillista osaamista esim. Logistiikka- ja elintarvikealasta. Meillä on vapaaehtoistyön malli, jonka kautta toiminnassamme on päivittäin vapaaehtoisia erilaisissa tehtävissä. Yhteistyökumppanit ovat hankkeelle merkittävässä roolissa. Me teemme tiivistä yhteistyötä lahjoittajien ja ruoka-aputoimijoiden kanssa. Lahjoittajakumppaneina meillä on muun muassa kaupat, tukut, leipomot ja koulut. Turhaan tuotettu ruoka jo itsessään on sellainen, jolla on isot ympäristövaikutukset. Eli sen ruoan tuottamiseen on käytetty erilaisia energiamuotoja ja resursseja. Ja nyt kun nämä kaikki menee hukkaan, niin voidaan sanoa, että sillä jo itsessään on ympäristöä kuormittava vaikutus. Meille tulee kouluihin ruokaa sekä kuumana että kylmänä. Ja silloin kun meillä ruoka tulee kylmänä ja jos sitä jää yli linjastosta, niin silloin ruokaa voidaan pakastaa ja se voidaan hyötykäyttää sitten myöhemmin esimerkiksi tilaamalla vähemmän seuraavan päivän ruokaa ja sitten panemalla tarjolle sitä jo pakastimessa ollutta ruokaa. Näin se ei mene hukkaan. Aina tämmöiseen ei ole mahdollisuutta ja silloin meille on ensiarvoisen tärkeää, että me pystytään lahjoittamaan sitä ruokaa sitten eteenpäin ruoka-avun toimijoille ja sitten ruoka-avun saajille. Osuuskauppa Arina on pohjoissuomalainen yritys ja meidän omistajat on pohjoissuomalaisia asukkaita. Ja me pyritään palvelemaan heitä mahdollisimman monin eri tavoin. Ja yksi palveluilmenemismuoto on sitten tämä ruokalahjoitusten antaminen. No me on Prikan kanssa etukäteen sovittu toimipaikat, että mistä he käyvät tätä ylijäämää hakemassa, minä viikonpäivinä, minä kelloaikoina. Ja meidän myymälähenkilökunta laittaa tuotteet sitten lähtövalmiiksi siihen tiettyyn aikaikkunaan mennessä ja Prikan porukka käy sitten niitä hakemassa sovitusti. Aiemminkin annettiin toki eri tahoille ruokalahjoituksia. Se oli aika pirstaloitunutta se kenttä aikaisemmin. Nytkö se on tämmöinen isompi toimija, joka keskitysti hakee useammasta paikasta, niin se on tuonut niin kaupankin näkökulmasta paljon helppoutta siihen toimintaan ja sitä kautta suhtaudutaan entistäkin positiivisemmin näihin ruokalahjoituksiin. Meidän työntekijät on hyvin motivoituneita niin sanotussa hävikin vähentämistalkoissa ja ideassa heiltä on tullutkin muutamia hyviä ideoita, eri tapoja siitä, että miten me saataisiin sitä hävikkiä vähemmäksi. Mutta sitten kun sitä ylijäämää kuitenkin jonkun verran jää, niin kyllä meidän työntekijöilläkin on niin semmoinen hyvä mieli siitä, että se menee sitten sekin ylijäämä sitten sinne hyvään tarkoitukseen. Hävikki- ja ylijäämätuotteet noudetaan lahjoittajilta kylmäkuljetusautoilla. Tuotteet tuodaan Hiukkavaarassa sijaitsevaan logistiikkakeskukseen lajiteltavaksi. Päiväykset tarkistetaan, lämpötilat mitataan ja tuotteet punnitaan. Meille elintarviketurvallisuus on ensisijaisen tärkeää. Me otamme vastaan hävikki-elintarvikkeita ja ylijääviä kulutustarvikkeita, esimerkiksi ilmaantunutta kahvia, rikkoutuneita kuivatuotepakkauksia, jotka voimme korjata, poistokausitavaroita, hygienia, kosmetiikkaa ja kodintuotteita, eläinten ruokaa ja lasten tarvikkeita ja leluja. Parasta ennen tuotteita voimme ottaa vastaan parasta ennen päiväyksen jälkeen. Viimeinen käyttöpäivä merkittyjä elintarvikkeita voidaan luovuttaa viimeisen käyttöpäivän aikana. Emme voi vastaanottaa tuotteita viimeisen käyttöpäivän jälkeen. Kaikki keskukselle tuleva ruoka ei ole enää ihmisravinnoksi sopivaa.
Olemme hyödyntäneet tätä ruokaa antamalla sen eläintiloille. Tavoitteena on vähentää biojäten määrää 0% tämän vuoden aikana. Tuotteet kerätään ja pakataan sopimusten mukaan lähteviin kuormiin ja toimitetaan avuntarvitsijoille eri ruoka-aputoimijoiden kautta. 2021 syyskuussa aloitettiin Prikkakiertoa-hankkeen kanssa yhteistyö, mikä oli hyvä jatkumo sille ylijäämäruoalle, mitä me saatiin jo koulusta. Se monipuolisti sitä ja asukkaat saa nyt sitten enemmän, keillä on tarvetta. Että on paljon ihmisiä, joilla on tarvetta ja koko ajan henkilömäärät suurenee. Prikka-hankkeen kautta on tosiaan ruokajako monipuolistunut. Ennen kävin hakemassa itse sitä tukusta ja piti ensin nostaa tavarat kärryyn, kärrystä autoon, autosta tuvalle. Nyt on ihanaa, kun Prikka-hankkeen kuskit tuo sen suoraan tuvalle ja sieltä saa myös niitä esimerkiksi hygieniatuotteita ja pesuaineita, että mitä joku tarvitsee tosi paljon, että saa vaatteetkin puhtaaksi. Niin on tosi hyvä, että sieltä on tullut, että koskaan ennen ei meille tullut muuta kuin ruokaa. Ja esimerkiksi lemmikki voi olla tosi tärkeä korona-aikaa ihmisille, niin sitten on niillekin mahdollisuus saada ruokaa. Ja pikkulapsille esimerkiksi vaippoja, niin ihmiset ovat tosi tyytyväisiä, että saa semmoisiakin sitten. Prikkakiertoon hankkeen kanssa yhteistyö on ollut tosi sujuvaa. On tosi mukava, että saa helposti suoraan tuvalle tavaraa. Ihmiset pääsee nopeasti hakemaan sitä ja sitten, että me pystytään vielä sama ylimääräistä, jos on tarvetta, niin itse hakemalla. Joo, meillähän tosiaan ei ole sitä kassijakoa, että mä oon oppinut tunteen niitä kävijöitä, niin tiedän, että kellä on perhettä ja montako on. Ja se on paljon helpompi jakaa silleen, niin ei tule sitä hävikkiä, kun tasan tarkkaa tietää, että kuinka moni se taloudessa tulee syömään sitä. Korvesuora asukasvalta on saatu ruoka-apua, siinä on ollut tätä Prikka-hankkeen ruokajakua ja sitten on ollut sitä kouluhävikkiruokaa. Ja oikeastaan se alkoi silloin, kun korona alkoi, eli jäätiin lomautetuksi ja sitten lähdetty opiskelemaan. Ja voi sanoa, että on oikeastaan aika säännöllisesti koko ajan saatu ja tarvittu sitä apua. Kyllä meille se ruoka-avun saaminen on ollut tosi tärkeää, koska siinä meni tavallaan molemmat aikuisen tulot silloin, kun lomautettiin. Ja sitten on 4-henkinen perhe, niin en tiedä, miten oltaisiin selvitty itse asiassa ilman sitä ruoka-apua. Se on ollut ihan älyttömän tärkeää meille. Olemme tuoneet ruoka-aputoimijat yhteen kehittämään Oulun alueen ruoka-aputoimintaa ja hankkeemme kautta ruoka-aputoimijoiden kentälle on tullut myös uusia toimijoita. Olemme laajasti verkostoituneet ja hyödyntäneet monialaisesti asiantuntijoiden neuvoja ja yhteistyötä. Hankkeemme tiimi on sitoutunut luomaan ja kehittämään pysyvän hävikkiruuan logistiikkamallin. Olemme rohkeasti uskaltaneet ajatella isosti. Huhtikuussa 2022 teetettiin ruoka-avunsaajakysely, jossa ilmeni muun muassa, että ruoka-apu mahdollistaa ihmisten tapaamisen, yhdessäolon ja muun tekemisen. Ruoka-apu on tärkeää, tarve kasvaa koko ajan.